No niin, morjesta vaan. Katsotaan levy taas. Postista juuri kävin hakemassa. Prokea. Porcupine Tree. Closer. Continuation. White Vinyl. Valkoiset vinylit pitäisi olla. Otetaan muovi pois. Tämä on yhtyeen comeback-levy. Oliko viimeisin albumi tehty ennen tätä, niin 2009. 2009 muistaakseni. Ja tämä on aika hyvä levy. Olen jonkun verran tuolla netissä kuunnellut. Muutama oikein hyvä kappale. No niin. Joo, ei ole avattavat kannet, eli tuolta otetaan levyt ulos. Ja valkoiset vinyylit, katsotaan. Niinpä näyttää olevan. Nice. Kohta ruvetaan kuuntelemaan vinyyliltä. Yleensä vinyyliltä tuo musiikki kuulostaa paremmalta kuin tuolta suoratoistona. Internetin ihmeellisestä maailmasta. Eli kaksi vinyyliä. Tämmöistä oli nämä sisäpussit. Ja missäs tässä, joo, tässä näkyy näitä kappaleitakin olevan. Harridon. Se on hyvä kappale. Sitten yksi lempikappaleista on Of the New Day. Hieno kappale. Ja sitten semmoinen kappale kuin Dignity. Siinä on meikäläisen lempparikappale. Mutta nyt minä rupean kuuntelemaan lisää näitä ja tutustua enemmän tähän, niin sieltä avautuu muitakin hyviä, mutta nämä kappaleet on jäänyt nyt mieleen YouTuben ihmeellisestä maailmasta. Mutta yhtyeen comeback-levy. No niin, ei muuta. Ruvetaan kuuntelemaan.